Aika hyvä. Morjes ja tervetuloa Video Space Comediaa. Ensimmäinen jakso tämmöstä uudesta sarjasta. Eli siis kuten nimestäkin voi päätellä, niin tässä. Ja sarjassa sitten katsellaan vähän komediafilmejä. Kyllä, tuntuu siltä, että meitsin elokuvamaku suuntautuu tonne actioniin ja kauhu ja science fictioniin ja tämmösten hämärähommien pariin sit mieluummin kuin sitten tämmöisiin peruskomedioihin. Mutta tässä sarjassa tosiaan katsellaan semmosia komedioita, mitä mä en ole ikinä nähnyt, tai sitten olen nähnyt, mutta niistä on ihan törkeen kauan. Ja ensimmäisenä minulla on tässä kunniana ollut katsoa tämmönen elokuva kuin Fletch ja sen jatko-osa Fletch Leaves. Fletch on tämmönen reporteerismies, joka sitten on hyvin sutjakka suustaa ja sitten niin osaa naamioitua. Tykkää sitten vähän tällään omalla tavallaan selvitellä asioita ja niin kuin mennä syvälle sieltä, mikä on jutun juuri. Fletch perustuu samannimiseen kirjasarjaan, 70-luvulla tehtyyn Fletch-kirjasarjaan, jossa on peräti 11 kirjaa. En ole ikinä lukenut yhtäkään kirjasarjaa, tai olen mä kirjasarjaa lukenut, mutta en Fletchia. Ja oli itse asiassa, kun tätä videoa varten tein taustatyötä Fletcheistä, niin oli mulle vähän yllätyskin, että Fletch on tämmönen kirjahomma sitten myöskin. No, hei, fine. Ja tämä ensimmäinen Fletch, joka tehtiin siis 85, niin oli pitkään sitten se tämmöisessä tuotantolimpossa, että sitä yritettiin startata jo 70-luvulla tätä Fletchia, ja tähän kaavailtiin Fletchiksi, eli ei Chevy Chasea ensinkään. Ensin vaan, niin kun tässä oli muun muassa Michael Douglas, ja sitten Jeff Bridges oli ehdolla tähän Fletchin rooliin, ja sitä palloteltiin, se ei oikein produktio sitten oikein startannut. Mutta 85 sitten oli kuitenkin tähdet oikealla kohdilla ja sitten pääsivät sitten tuotantoon. Eli Universal Studio sitten tuotti tämä elokuva ja pääosissa tässä sitten oli sitten tämä kyseinen Saturday Night Feveristä, ei vaan Saturday Night Liveista tuttu henkilö, joka oli tehnyt paljon menestyskomedioita. Nimeltä Chevy Chase oli nähty muun muassa Natural Lampoon's Vacation-sarjassa ja monessa muussa filmissä Caddyshackissa, mistä varmaan tässä sarjassa sitten puhutaan myöhemmin. Niin oli nähty ja tarinan mukaan Fletch, eli siis Chevy Chase, sillä oli vähän tämmönen pieni nenämakeisongelma siinä 80-luvun alkupäässä sitten, ja eli kun veti kolaa nokkaa, mutta tää oli vähän niinku se semmonen comeback, että se oli ilmeisesti vierottanut itteensä pois näistä kolahommista sitten, ja pääsi nyt sitten tekemään sitten tämmöstä huippufilmiä. Ja tää elokuva ohjaa semmonen kuin Michael Ritchie, eli tämmönen veteraaniohjaaja, joka on muun muassa ohjannut semmoinen kuin Prime Cut, eli Gene Hackman-filmi, ja sitten Island. Eli tää, missä on Michael Caine ja Student Buddies, joo. Nää ei ole mulle mikään kamalan tuttu ohjaaja, eikä nää elokuvat niin kamalan tuttuja. On nähnyt Prime Cut, eli toi Lihakirveskö se on suomen. Joo, Lihakirves ja sitten tämän Saaren on nähnyt, mutta ei kamalan tuttuja filmejä nää. Ja jotain muitakin filmejä, siis vanhan liiton ohjaaja kyllä. Ja sitten tämä Michael Ritchie oli palkattu sitten vähän kattoon Chevy Chasen perään Universalia, että hei, kato nyt, ettei mene överiksi, eikä se niinku liikaa sooloille sitten, kun Chevy Chasella oli vähän tämä eko-ongelma myös. Irvin Fletcher on tämmönen lehtimies, ja tässä ensimmäisessä elokuvassa, jonka nimi on vain Fletch, niin tossa on Fletch. Se tekee semmoista juttua huumekaupasta jossain uimarannalla, mikä on siinä kaupungissa sitten, ja niin sit sieltä se esittää siellä semmoista spukea, mikä hortoilee ympäriinsä ja näin, mutta se juttu ei oikein etene, mutta sit kuitenkin tämmönen miljardööri jotenkin bongaa sen sieltä ja vie siis semmoinen luksuskartanoon tietämättä, se on lehtimies ja ehdottaa sitten, että kuules rantojen kuntisaakeli, että sun pitäisi tappaa mut, että mulla on parantumaton syöpä, mutta mä haluan, että sä tapat mut, että mä saan nää vakuutusrahat menee sitten mun perikunnalle näin. No, Fletch on sitten sitä ehkä, okei, mutta Fletch todellakin vaistoo tässä sitten tämmöisen mielenkiintoisen scoopin sitten ja pelaa vähän aikaa mukana, mutta sitten alkaa selvittää, että mistä tässä on sitten oikeastaan kysymys tässä miljardööripohataan tässä juonessa, eikä kaikki todellakaan ole sitä, mitä näyttää, vaan tässä tulee tämmöistä enemmänkin ehkä tämmöinen rikoselokuva kuitenkin, että siis nimenomaan tämä Chevy Chasen niin tämmönen charmi ja tämmönen sukkelat
niin kuin sutkautukset takaisin ja sitten nämä, kun se esittää toisia hahmoja, niin se komedia pääasiassa tulee tästä. Eli tämähän on periaatteessa, niin kuin, no tietysti tämä on Chevy Chasein show ja tämä ohjaaja Michael Ritchie kuulemma antoi niin kuin, tosi paljon niin kuin Chevy Chaselle tilaisuuksia adlibata, eli siis keksiä omia laineja. Kyllähän se ihan hyvin vetää, tota noin, niin improvisoi paikan päälle ja kuuleman mukaan Chevy Chase tykkäsi tosi paljon siitä, että se sai vähän niin kuin naamioitua, käyttää propseja tällä ja puhua paskaa, olla oma röyhkeä itsensä. Ja siis niin kuin mikään näistä filmeistä, siis sinänsä, tai kumpikaan näistä filmeistä ei sinänsä ole niin kuin semmoinen screwball-komedia eikä mitään, vaan nimenomaan se tulee nimenomaan tästä Fletch-hahmosta tämä komedia kumpuaa tässä, että niin kuin mun mielestä, ainakaan jos mä nyt äkkiä muistelin, tässä on vielä muutama viikko, kun mä oon nää kattonut, niin muistelisin, että kukaan niin kuin, ei yritä, muu hahmo ei niin kuin, yritä olla ollenkaan hauska. Että siis tää Fletch on ainoa, tää niin kuin, huumorin source tässä. Ja ketä se nyt näyttelee sitten, että tässä ensimmäisessä sillä on niin kuin, paljonkin rooleja, eli tää tämmönen koripallohomma ja se näyttelee koripallon pelaajaa, mä en nyt näitä nimiä millään muista, että mitä ne hahmot oli. Koripallon pelaajaa ja sitten tota lääkäriä ja tämmöistä mekaanikkoa ja näin. Mä tiedän paljon ihmisiä, jotka ei kauheasti tykkää Chevy Chaseista ja siis niin kun, jos näin on, että et sä tykkää siitä, niin en mä usko, että sä tulet tykkää Fletch-elokuvasta. Koska nimenomaan tää on Chevy Chasein show ja tässä ei oo oikeastaan sikäli mikäli siis niin kuin mitään semmoisia muita komediallisia arvoja, tai tämä ei sinänsä ole komedia, kuin esimerkiksi vaikka joku Ace Ventura tai tota noin, niin Mies ja alaston ase, vaan tämä on niin kuin oikeastaan rikoselokuva, missä on paljon komediallisia elementtejä, jotka tämä Fletch sitten luo. No, 89 vuonna, eli 4 vuotta myöhemmin, tuli Fletch Lives ja sitten tuota sama ohjaaja. No tietysti Chevy Chase näyttelee jälleen kerran Fletchia tässä, ja tota noin, juoni on vähän erilainen, että tässä tota noin, niin Fletch perii sitten tota, semmoisen niin kuin tämmöisestä etelävaltioista, eli tämmöisen räme-meininkiä, mitä se nyt on South Carolina, en mä tiedä, niin perii semmoisen oikein vanhanaikaisen kartanon sitten, ja sit sen täti on jättänyt sen ja tällä, mitä se ei oikein ikinä tuntenutkaan. No Fletchhän sitten muuttaa tyytyväisenä, ottaa loparittöistä ja haistakaa ne vittu, mä menen nyt asuun tonne mun omaan kartanoon, ja sehän on ihan kauheassa kunnossa se kartano, ja sitten tässä pikkuhiljaa alkaa selkeilleen tämmönen juoni, että tuota noin, niin onkin sillä, että tämä paikallinen kiinteistökeinottelija jostain syystä meinaa ostaa sitten näitä kaikkea rämetonttia siellä. Ja siinä on tämmöinen ekologinen taustajuoni, että ne yrittää haudata sinne jotain tämmöisiä kemiallisia jätteitä tällä. Tai sitten tässä on niin kuin, sitten kaiken takana tämmöinen tota noin, TV-evankelistin luoma tämmöinen kirkko, missä sitten pidetään tämmöisiä TV-messuja. Sen verran voi sanoa, että tässä ensimmäisessä Fletchissä, unohdin sanoa, että tässä on Joe Don Baker on yksi näistä hahmoista ja myös Gina Davis on yksi näistä hahmoista sitten, että siinä jos haluaa nähdä nuoren Gina Davisin, niin siinähän se on. Ja tässä Fletch Livesissä on sitten tota, sivuhahmoina on Arlie Ermey suoraan Full Metal Jacketista, näyttelee tätä TV-evangelista. Mä digaan ihan sikana Arlie Ermeystä, se on aina kun se tulee ruutuun, niin se on niin kuin mun mielestä se on. That guy is the shit. Mun mielestä ehkä tota noin, niin tää on parempi tää Fletch Lives, koska mun mielestä tää konsepti on nyt kehitetty mun mielestä vähän paremmas kuin mitä se ykkösessä on. Tää ehkä enemmän keskittyy tähän komediaan ja tähän Chevy Chasein hahmoihin. Eli tässä on enemmän Chevy Chaseä, enemmän huumoria ja näin. Mun mielestä kriitikot ja yleensä arvostelut on pitää tota ensimmäistä Fletchia parempana. Ja en mä tiedä. Ehkä ne on sitten oikeassa. Siis mulle tuli semmoinen kummallinen olo tässä, kun mä kattelin tätä, niin mä ajattelin, että siis mä en ole varmaan ikinä ollut aikaisemmin nähnyt tätä ensimmäistä Fletchia. Niin kuin siis Fletch 1, siis mikään siitä ei tuntunut mulle yhtään tutulle. Sen sijaan tästä Fletch Livesistä monikin asia tuntui tosi tutulle. Esimerkiksi tässä on mahtava musikaalikohtaus, missä se alkaa yhtäkkiä laulaa siellä kartanollaan. Se on niinku se uni, kun se näkee unta, että se on tämmönen 1800-luvun just tämmönen sokeriplantaasi orja herra ja sitten se alkaa laulaa chippidididada, chippidididai, my, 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 what a wonderful day.
on selvästi adlipattu ja vedetty niin överiksi se musikaalikohtaus. Tämä oli selvästi semmoinen asia, mitä mä muistin. Ja sitten mä muistin se harrikkatehtaan johtaja ja näin. Mutta niin kuin, voi olla, että mä en ollut aikaisemmin koskaan nähnyt Fletch ykköstä. Että kaikki nämä muistikuvat, mitä mulla liittyy Fletchiin, on tästä kakkosesta. Niin kuin, näin se voi olla. Tai sitten mä oon nähnyt ja mä oon täysin unohtanut kaikki tossa. Mutta niin kuin, joo, overall, niin... Ei nää kumpikaan mun mielestä ole mitään, tiedätkö, Chevy Chasen riemuvoittoa. Mä tiedän paljon parempia Chevy Chasen elokuvia. Ihan ok, 3 fucking stars. Ja hei, semmonen vielä pitää mainita, että tämä koskee kumpaakin Fletch-elokuvaa. Aivan sikamahtava musiikki, aivan törkeä hyvä musiikki. Että niin kuin siis toi Fletchin theme on siis monta, siis semmonen biisi, mikä siis monesti kuuntelen tuossa, kun teen koneella töitä, kuuntelen Fletchin biisiä. Ja siis se on semmoinen biisi, mikä mä haluaisin, että aina kun mä kävelen joka paikkaan, niin se musiikki aina sois siellä, missä mä kävelen. Ja hei, muuten Harold Faltermeyer, mikä on säveltänyt sen biisi, niin se myös teki Beverly Hills Copiin sen. Nämä on aika saman kuulosia kyllä. Eikä se mun mielestä ole ainoa yhteneväisyys, mikä Fletchissä on Beverly Hills Copi. Että siis en tiedä, mä en löytänyt mitään, teikö kuka, onko kukaan verrannut näitä, mutta mun mielestä siis Axel Foley ja Fletch on kohtalaisen samanlaisia hahmoja. Kumpikin on tämmöisiä röyhkeitä, menee oman tiensä mukaan ja osaa niinku sukkelasti vastata ja osaa tekeytyä äkkiä toiseksi henkilöksi. Että niinku mä en tiedä, siis ainakin kun mä katsoin, niin sama, näissä ei ole sama käsikirjoittaja näissä filmeissä. Mutta voisiko olla niin, että Beverly Hills Copin käsikirjoittaja on ehkä ottanut mallia siis Fletchin näistä kirjoista kyllä, mitä en ole ikinä lukenut, mutta kyllä siinä varmaan aika lailla samanlainen meininki on kyllä, että niinku, hei, who knows? Mitä mieltä sä oot? Niinku, pistä kommentti, onko sä yhtään miettinyt, onko sä miettinyt ikinä tällä, onko nämä sun mielestä samankaltaisia, vähän samankaltaisia huumoria on kuitenkin, samankaltaisia äijä. Olisi ollut kyllä mahtavaa, jos olisi Beverly Hills Cop ja Fletch olisi joskus niinku joutunut työskentelemään sitten yhdessä, että mitähän siitä olisi sitten tullut, en tiedä, varmaan aika paljon kaiken näköisiä crazyjä tilanteita kyllä. Joo, hei! Mitä sä oot mieltä? Onko sun mielestä Fletch niin kuin maailmankaikkeuden paras komediafilmi? Onko mä ihan väärässä vai onko sä samaa mieltä? Vai onko kenties... Mä tiedän, että sieltä ruudun takana on paljon semmosia, jotka ei kauheasti välttämättä digaa Chevy Chasesta. Pistä sekin kommentti, jos haluat jotain kommentoida Chevy Chasesta, Fletchistä. Ja jos sulla on joku semmonen idea, mitä sä haluaisit, että mä kattelen näissä komediasarjassa, niin pistähän ihmeessä sekin. Mä otan aina ideoita vastaan mielellään. Joo. Hei! Tässä oli mun mielestä Fletch-hommat tältä erää, niin pistä tykkäystä ja tilaa kanava, ei tällä mitään. Meitsi lähtee tästä varmaan katsomaan sitten taas jotain lisää, jotain hassun hauskoja komedia-vilmejä. Hei, kiitos sulle.